Hyvää huomenta. Aloitetaan tämä maine pienellä unboxauksella. Nimittäin mulla on tässä pari pakettia, mitkä pitäisi avata. Ja ensimmäinen niistä on uusi objektiivi tähän Olympuksen kameraan. Eli täältä pitäisi paljastua semmonen vähän laajempi linssi. Eli tää on 12 millinen linssi. Nice. Ja tässä se on. Katsokaa miten kaunis. Ja tää on f2.0. Ja nyt vaihdetaan tää objektiivi tähän ja katsotaan mikä on ero. Näyttää hyvältä. Oikeesti mä oon ihan sairaan innoissani tästä, koska mun maineet on nyt ollut tähän semmosia niin kun tiukemmalla rajauksella, niin nyt tulee vähän tämmöistä laajuutta tähän. Niin. Toinen paketti, mikä unboxataan, on Zalandolta. Ja tää on oikeesti, tää on myös ihan superjännittävä. Nimittäin täältä paljastuu iltapuku. Koska meillä on koulussa, meidän ainejärjestössä, niin vuosijuhlat. Eli meidän ainejärjestö täyttää 35 vuotta. Toivottavasti. Wow. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on vuosijuhlat tämän kuun lopussa. Ja se on siis ihan semmoinen iltapukujuhla, että pitää olla aivan tuota niin kuin nilkkaa asti mekkoja näin. Oh my god! Mä en kestä. Siis tää on aivan sairaan ihana. Tulkaa nyt katsomaan. I freaking love this! Hilma on ehkä pikkusen liian pitkä, tai mä en tiedä. Mulla on niinku tämmöset korkkarit täällä. Mut se vähän niinku laahaa maata, joten sitä ehkä vois lyhentää. Mut oikeesti, I love this. Ja tää koko meni ihan nappiin, mä oon niin onnellinen! Mä laitoin myös marraskuun kunniaksi jouluvalot. Ja me leivottiin eilen tyttöjen kanssa pipareitakin. Oli oikeesti niin ihanaa, mä en malta odottaa, että joulu tulee. Mun viikko on lähtenyt oikein mukavasti käyntiin. Mä oon ottanut jotenkin tosi rennosti. Mä oon nukkunut ihan sairaan pitkään, kun yleensä mä herään silleen 8-9 aikaa ilman kelloa, niin nyt mä oon täräytellyt niinku 11, koska koulu on siis alkanut vasta joskus 2, niin silleen niin väliä. Ja on silleen niinku hyvä olo. Ja mä oon niin innoissani, koska tänään koulun jälkeen mä pääsen 5, niin mä lähden suoraan pienelle omalle lomalle. Ja niinkin kauas kuin Helsinkiin. Mä en ehtinyt mun syyslomalla oikein niin kuin lomailla ollenkaan, kun oli kaikkia kuvauksia ja sun muuta. Niin mä ajattelin nyt ottaa vähän omaa lomaa. Ja mä pääsen loppuviikoksi majailemaan semmoiseen huoneistohotelliin. Ja mä oon niin innoissani, koska aina kun mä oon Helsingissä, niin mun pitää vaan niin kuin juosta pää kolmantena jalkana paikasta toiseen. Ja mulla on aina kiire Helsingissä. Niin nyt on ihanaa päästä silleen oikeesti niin kuin muutamaksi päiväksi vaan chillaamaan sinne. Ja siis voitteko kuvitella, mun pitää ottaa yksi business casual asu mukaan, koska mä menen semmoiseen tilaisuuteen, missä pitää pukeutua silleen ja oikeesti business casual on niin kaukana mun omasta tyylistä, että vähän pelottaa. Mähän puhuin viime My Days'sä siitä Lushin Rose Jam suihkugeelistä ja te kerroitte mulle, että sitä on tullut Lushiin. No mä menin Lushiin ja mä ostin sitä kilon. Mä jotenkin tuli hulluksi vaan siellä kaupassa ja mä ajattelin, että no ostetaan nyt sitten kerralla Rose Jamia, niin ei tarvi itkeä, kun se loppuu. Joten joo, ja älkää ihmetelkö, mä en oo käyttänyt tätä näin paljon, vaan mä tyhjensin siihen mun pikkupulloon sitä suihkuun, niin sit on helpompi käyttää, ettei tarvi tätä siellä silleen. Ja nyt mä otan tätä mukaan mun lomalle. Mulla on tämmösiä matkapulloja, niin saadaan hyvän tuoksuisia suihkuhetkiä myös Helsingissä. Siis talviaika, lämpimät vaatteet, kaikki hupparit ja kolleget on niin tilaa vieviä, että oikeesti pakkaaminen on todella todella vaikeaa. John! Doors-keksit on oikeesti heaven. Tänään siis luennolla menen ryhmäni kanssa luokan eteen esittämään meidän analyysimme jostain vaikuttamaan pyrkivästä puheesta ja me valittiin Leonardo DiCaprion Oscar-puhe, kun se voitti silloin viimeksi. Ja mun pitäisi sitä tässä harjoitella. Musta on tullut niin mummo, että mulla on kenkälusikkakin. Ready to go!
Meidän esitys meni tosi hyvin, oli tosi kiva luento. Ja nyt kiireen vilkkaa junaan ja Helsinkiin. Täällä on ihan tärkeä kylmä, jos otan lunta omeikkaan oikeastaan. Siis mä en voi uskoa, että täällä on lunta. Siis mitä ihmettä? Oikeesti mä ajattelin, että Helsinki olisi niinku viimeinen paikka, mihin tulisi tänä viikonloppuna lunta. Tampereellakaan ei ollut lunta. Ja täällä... Siis mulla on fonssit! Nyt mä suunnistan sinne mun yöpymispaikkaan, eli tähän huoneesta hotelliin. Yritän löytää sen täällä lumipyryssä. Ja sitten voi vihdoin ottaa chillia. Siis tuolla oli aivan järkyttävä ilma. Siis mä ihan hirveä. Järkytyin. Tampereella ei ollut yhtään lunta. Eikö? Hei. Eli päälet on sitten teidän. Jee. Yeah. Mä en kestä. Siis niin ihanaa. Kattokaa. Me saatiin tämmöset kunnon kasat vouchereita ravintoloihin ja kaikkiin niin kuin Helsinki-juttuihin. Esimerkiksi näyttelyihin ja Kiasmaan, liput sun muuta, että päästään niinku kunnolla ottamaan kaikki ilo irti tästä viikonlopusta. Ja mä pääsin tänne siis Helsinki Secretin kutsumana. Ja tää on siis semmoinen paikka, mihin niinku kutsutaan blokkaajia ja jotain vaikuttajia, toimittajia ympäri maailmaa, että pääsee niinku tänne vähän niinku tutustumaan Helsingin Secretiin. Ja mä oon niin innoissani, koska jotenkin ihanaa olla nyt täällä silleen chillisti, ottaa rennosti, eikä vaan niin kuin juosta paikasta toiseen kiireessä. Mä en malta ottaa, että Tomas tulee huomenna tänne, niin sitten saadaan kunnolla pidennetty viikonloppu käyntiin. Tulee ihan sairaan siistiä ja rentouttavaa varmasti. Sitten me saatiin tämmösiä kaikkia suomalaisia juttuja tänne, mitä voidaan syödä, ruisleipää. Täällä on jotain aivan ihanaa raakasuklaata, kahvia. Puolukka, koivu, sokeria. Nyt mä teen vähän iltapalaa. Ruisleipää, jonka päällä on kraavisuolattua kirjolohta. Hyvä! Mutta mä päätän nyt videon tähän ja heitän vapaalle. Kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte videon. Nähdään huomenna uuden videon parissa. Moi moi!